tervetuloa iltapäivän puolelle. Minä olen edelleenkin Antti Poikola, tämän päivän puheenjohtajana toimin, mutta pidän nyt pienen omankin esityksen teille. Eli olen Open Knowledge Finland-nimisestä yhdistyksestä. Kerron siitä pikkusen teille, millaista tämmöistä ruohonjuuritason aktiviteettia avoimen tieteen alalla ja saralla pyörii tuolla verkossa ja live-tilaisuuksissa. Ja edelleenkin toivotan kaikki tervetulleeksi esittämään kysymyksiä sekä verkon chatin kautta, jota mä tuijotan tässä nyt silmä herkeämättä itse, plus sitten täällä tuota paikan päällä. Ja mun kalvot löytyy, se on nyt vähän hassusti rivittynyt tuossa väärin, mutta se on okf.fi kautta att-koulutus, että jos joku haluaa näitä kalvoja kurkistella itse, niin ne löytyy sieltä. Tapana on ollut julkaista ne avoimesti avoimuuden henkeen. Mä tuossa jo aamulla itseni nopeasti esittelin, mutta mä kerron pikkusen omaa taustaani tässä kahden asian kautta, eli tässä on tämmöiset julkaisut, ne on molemmat liikenne- ja viestintäministeriön julkaisemia opuksia, toinen on avoimesta datasta julkaistu 2010, johdatus julkishallinnon tietojen avaamiseen, ja sitten tämä tuoreempi on viime vuodelta 2015 MyDatasta, eli miten henkilötietojen hallintaa voisi kehittää tämmöiseen ihmiskeskeiseen suuntaan, missä minä itse saisin päättää, että mitä minun datalle, joka jossain kertyy, että voisiko sitä käyttää jossain muussa paikassa. Nämä on niin kuin sitä mun omaa taustaa näihin data-asioihin, ja avoin data tietysti on hyvinkin vahvasti läsnä, ja kaikki täällä varmaan on siitä puhuttavan. Ja se on niin kuin tieteellisen tutkimuksenkin avaamisen yksi ydinkohta, että voisiko niistä tutkimusaineistoja avata. Ja sitten taas henkilötieto lähtökohtaisesti ei voi olla koskaan avointa tietoa, koska se liittyy yksityisiin ihmisiin ja siellä on yksityisyyden suojakysymykset ja muut. Ja tämä MyData-malli puolestaan pyrkii, niin kuin, kun on viitisen vuotta tahkonut näitä avoimen datan asioita, niin aika nopeasti tulee siihen johtopäätökseen. Tosi paljon on semmoista tietoa, mikä on esimerkiksi bisneksille hyödyllistä, mutta mikä ei voi olla avointa, koska se on henkilötietoa, ja tämä MyData tietyllä tavalla tuo siihen ratkaisua. Ja nämä molemmat, tai lähinnä tämä MyData on mun nykyisessä tutkimuksessa tuolla Aallossa ja Hiitissä keskeinen teema, että mä teen kaupunkitutkimuksesta. Omaa väitöskirjaa on nyt sitä aloittelemassa, ja se on miten digitaalista jalanjälkitietoa, mitä meistä kaikista kertyy, voisi hyödyntää kaupunkipalveluiden parantamisessa, esimerkiksi tämmöisiä personoituja liikkumispalveluita tai muita tämän tyyppisiä kehittää. Mutta mä en tullut tänne puhua omasta tutkimuksestani sen enempää. Tämä on vaan tämmöinen mainospala tosiaankin, että meistä syntyy valtava määrä tietoa joka paikassa, ja nykyisin ne on semmoisia siiloja, että mikä syntyy vaikka tässä lounaskeskusteluna oli, että yliopiston 1000 tietojärjestelmää, niin siellä on sitten yliopisto, joka hallinnoi sitä dataa, eikä ole olemassa semmoista keinoa, että vaikka minä kuinka sydänverelläni valaisin vannoja, toivoisin, että se mun data saisi siirtyä sieltä vaikkapa uuteen yliopistoon, jos mä päätän jossain vaiheessa uraani siirtyä kenties tutkijana ulkomaille tai muuta, niin ei ole semmoista keinoa, missä minä voisin tuolla keskellä painaa nappia, että jees, annan lupani, ja itse asiassa varsinkin toivon, että mun tietoni siirtyisivät. Mutta tämä on semmoista maailmaa, mitä kohti varmaankin ollaan ennen pitkään menossa, että nyt on EU:n uusi tietosuoja-asetus tullut, joka pakottaa rekisterinpitäjät avaamaan dataa. Mutta takas päivän aiheeseen, eli Open Knowledge Finland on yhdistys ry, joka on perustettu vuonna 2012 tänne Suomeen, ja se on osa kansainvälistä Open Knowledge-verkostoa, mikä puolestaan on niin kuin perustettu Briteissä 2004 ja toimii nykyisin yli 30 maassa. Suomi on yksi näistä ehkä kenties aktiivisimmista maista, en nyt väitä aktiivisin, mutta yksi aktiivisimmista
tässä verkostossa ja siellä on 9 tämmöistä chapter-maata, jotka on niinku perustaneet oman yhdistyksen tai vastaava, ja sitten on tämmöisiä niinku verkostonoodeja, missä ei välttämättä ole mitään yhdistystä tai virallista entiteettiä, mutta on joku porukka, joka kuitenkin Open Knowledgein nimen alla toimii. Ja meillä on noin 300 jäsentä. Jäseneksi saa kuka tahansa liittyä, se ei maksa mitään ja siitä ei hyödy mitään. Näin. Mutta siis me ei olla sinänsä tämmöinen niinku tyypillinen jäsenten etujen ajaja yhdistys tai tämmöinen. Enemmänkin se jäsenyys on statementti sen asian puolesta ja sillä on joissain yhteyksissä jotain merkitystä, että onko tämä nyt niinku minä ja mun kaverit vai onko meitä vähän enemmänkin. Et siinä mielessä, jos tämä avoimuuden asia on niinku lähellä sydäntä, niin mä toivotan tervetulleeksi jäseneksi sen statementin tekemään. Mutta varsinainen toiminta meillä pyörii tämmöisissä erilaisissa työryhmissä, joista yksi on sitten avoimen tieteen työryhmä, mutta ehkä vaan niinku verrokkina, että mitä muuta siellä on, niin siellä on hallinnon avoin data. Sitten on just tämä MyData, mistä äsken oli puhetta. Sitten on avoimia apeja edistävä työryhmä, on avointa demokratiaa, avointa lisenssointia, avoimia kulttuuriaineistoja. Tämä GLAM on Galleries, Libraries, Archives, Museums ja niin edelleen. Osa työryhmistä on enemmän aktiivisia kuin toiset ja tämä avoin tiede on ihan ilokseni näyttäytynyt tämän yhdistyksen piirissä varsin aktiivisena porukkana, ja muun muassa tänään on julkaistu juurikin semmoinen kannanotto tuonne opetus- ja kulttuuriministerille liittyen, kun on ollut tätä tiedevilppikeskustelua viime aikoina, niin miten avoimuudella voitaisiin tähän tuoda jotain apuja. Meillä on muutama työntekijä ja sitten oli näitä projekteja, mitkä oli huonoja juttuja, mutta meidän yhdistys pyörii projektien ympärillä myöskin. Lähinnä siinä mielessä, että on jotain toimintaa, millä on tavoitteet ja alku ja loppu, ja näin organisoinut me. Ja toiminnanjohtaja Teemu Ropponen ja sitten on tosiaan muutamat työntekijät näissä eri hankkeissa tai projekteissa mukana. Ja tässä on nyt vaan silleen poimintoja Suomen hallituksen ohjelmasta ja mitkä taas on niin kuin meidän yhdistyksen toimintaa lähellä, niin esimerkiksi tämä MyData-työryhmä oli vahvasti edistämässä sitä, että hallitusohjelmassa sanotaan vahvistetaan kansalaisten oikeutta valvoa ja päättää itseään koskevien tietojen käytöstä. Se on nyt kuitenkin korkeimman tason julkinen poliittinen paperi Suomessa. Se, että miten se sitten käytäntöön siirtyy, niin se on aika pitkälti sitten erilaista tekemistä niin yhdistyksissä kuin yrityksissä ja muualla. Mutta sitten on myös, että luodaan avoimella datalla ja tietovarantoja paremmalla hyödyntämisellä edellytyksiä uusille liiketoimintaideoille. Väittäisin, että tämä, mitä me kuultiin ennen lounasta yritystietojen kasaamisesta, on hyvinkin tyypillistä tämän tyyppistä ideointia. Ja sitten vahvistamalla tietoon perustuvaa päätöksentekoa ja avoimuutta, niin tämä on myös semmoinen. Nämä on siis kaikki poimintoja hallitusohjelmasta, mitä meidän yhdistys sitten toisaalta pyrkii edistämään. Tässä on vähän logoja erilaisista vanhoista ja uusista jutuista, mitä meidän yhdistys on ollut tekemässä. Ja esimerkiksi tänä vuonna olen itse mukana tässä MyData-työryhmän tekemisissä, niin on tulossa Suomeen erittäin suuri konferenssi, 1000 henkilön konferenssi tuossa syksyllä. Sitten on ollut avoimen tiedon hyödyntämiskilpailuja, Open Finland Challengeä, kansainvälisiä avoimen datan viikko. Sitten on kierretty vähän muuallakin päin Suomeen. Se on yksi haaste ja mahdollisuus, että miten saada tämmöistä avoimuuden toimintaa jalkautumaan muuallekin kuin pääkaupunkiseudulle tai suuriin kaupunkeihin, niin esimerkiksi avoimen tieteen toiminnassa olisi tosi jees, jos syntyisi vähän semmoisia pieniä paikallisryhmiä ja orastavaa sen suuntaista liikehdintää muutamalla paikkakunnalla ollutkin. Tämä on semmoinen, että jos julkistautuu olevansa avoimuutta edistävä yhdistys, niin sitten aika isolla suurennuslaisilla kaikki tarkastelee, että no toimitteko te nyt itse avoimesti. Ja se ei ole aina suinkaan kovin helppoa, että siinä joutuu niinku ihan oikeasti myöskin kolistelemaan niitä rajoja itse, että mikä on mahdollista. Ja
tässä on nyt vain muutama esimerkki, että meillä on, kaikki on, löytyy siis netistä, meillä on muun muassa yhdistyksen rahat pidetään tämmöisessä Holvi-nimisessä järjestelmässä, tai se on suomalainen startup, joka tarjoaa ainoana semmoisen nettipankin, missä on mahdollista reaaliaikaisesti näyttää rahatilanne julkisesti maailmalle, että tavalliset pankit ei tämmöiseen avoimuuteen vielä taivu. Meillä on Holvi-tilit ja kaikilla meidän projekteilla on omansa ja sieltä on budjetit ja muut näkyvissä avoimesti. Ja sitten meillä on yhdistyksessä tietysti hallitus tekee päätöksiä, niin myöskin nämä päätöksenteko on avointa aina kun vaan se on mahdollista, että esimerkiksi just jotkut henkilöasiat saattaa sitten tulla esteeksi, että joissain harvahkoissa poikkeustapauksissa sit pitää tehdä päätöksiä niin, että ne ei ole avoimesti, mutta me käytetään tuommoista sähköposti, tai ne ei ole sähköpostipäätöksiä, mutta silloin on ihan tavallisia kokouksia, joiden pöytäkirjat on avoimia, mutta sitten tehdään ongoing päätöksiä siitä, että niin kuin kokousten välillä tämmöisessä Lumio-järjestelmässä. Ja tämä on ihan hauskaa sinänsä, että esimerkiksi näistä avoimista pöytäkirjoista voisi kuvitella, että teidän ihan hirveästi ihmisiä kiinnostaa, että minkälaisia pöytäkirjoja joku yhdistys Suomen maassa värkkää yksi sadoista tuhansista Suomen yhdistyksistä. Mutta esimerkiksi meidän nykyinen rahastonhoitaja ui mukaan toimintaan sitä kautta, että hän otti asiakseen edellisen hallituskauden aikana aina korjata kirjoitusvirheet kaikista noista pöytäkirjoista. Kun me tehtiin ne Google Docsiin, niin sitten sinne ilmestyi aina joku tuntematon ihminen, joka korjasi ne kirjoitusvirheet sieltä. Ja sitten jossain vaiheessa, jossain tapahtumassa mä tutustuin tähän henkilöön ja sitten kun hän sanoi nimensä, niin mä tunnistin, että sä oot se Mika, joka aina korjaa meidän pöytäkirjat. Ja hän tuli sitä kautta mukaan toimintaan, että tämä on taas semmoista, että jos ei siitä avoimuudesta merkittävästi mitään lisätyötä, niin siitä voi olla yllättäviä lisäetuja. Ja tämä kutsusin semmoiseksi passiiviseksi avoimuudeksi. Salla puhuu siitä, että se ei auta, että asiat on passiivisesti avoimia, että niitä ei välttämättä niitä PDF-iä lueta tai meidän pöytäkirjoja. Mutta toisaalta se passiivinen avoimuus on se ensimmäinen askel, se on pakko olla se perustaso ennen kuin sä voit lähteä hirveästi tekemään sitä aktiivista viestintätoimea, että se aktiivinen viestintä on hyvin paljon haastavampaa, jos se pitää lähteä siitä, että no voiko tämän asian nyt edes avata avoimeksi. Mutta sitten jos ne kaikki on jo avoimena, niin sitten siihen voi lisätä päälle niin kuin sitä aktiivista viestintää. Mutta sitten tosiaan tästä avoimen tieteen asiasta, eli tämmöinen työryhmä on ja meidän motto, nyt mä heidän kysymyksen, kuinka moni tästä yleisöstä on tutkija, tekee aktiivisesti tutkimustoimintaa itse? Hyvä, täällä on ainakin 5-6 kättä 40, mikä on ihan hyvin. Ja se on ongelma. Se on ongelma, jos tutkijat itse eivät koe tätä avoimen tieteen asiaa tärkeäksi, silloin sitä yritetään hankkeilla ja projekteilla ja hallinnollisilla mahdollistamisilla ja määräyksillä sitten saada aikaiseksi. Ja meidän ajatus on se, että missä me tässä kentässä liikutaan, niin nimenomaan pyrittäisiin auttamaan tutkijoilta tutkijoille. Ne, jotka tekee itse sitä, niin pystyisi olemaan mukana kommentoimassa niitä avoimen tieteen käytäntöjä ja viemään niitä eteenpäin niin, että se asia otetaan tutkimusyhteisössä tutkijoiden omaksi asiaksi. Ja, me ollaan iloksemme huomattu, että kun nostaa ikään kuin sen lipun pystyyn, että hei, me ollaan tutkijoita, jotka on kiinnostuttu tekemään avointa tiedettä, niin sitten alkaakin löytyy niitä muitakin tutkijoita, jotka on ehkä ollut jotenkin patoutuneesti kammioissaan suljetun ympäristön musertaminen, niin sitten tulee kauhean iloisesti silleen, että jes, mä oon miettinyt pitkän aikaa, että hauskaa, että täällä on joku muukin. Et ikään kuin semmoista rohkaisua siitä toimimaan sitten yhdessä ja näin tutkijoiden mukaan saamiseksi tarvitaan usein muita tutkijoita. Ja sitten toinen, mikä on tämmöinen mottomainen lähestymistapa, on se, että se on avoin verkosto. Ja minkä takia se on tärkeää, että on verkostomaista toimintaa, niin usein se muutos, se tarvitsee aina, että jotain tapahtuu jossain organisaation sisällä. Mutta toisaalta se tarvii usein, että jotain tulee sieltä ulkoa päin, jotain painetta,
Ja hyvin usein on sekä niin kuin, on tavallaan semmoisia voimia, jotka toivoisivat ulkoapäin pystyvänsä muuttamaan vaikka suomalaista korkeakoulua. Tietyllä tavalla esimerkiksi ATT-hanke on siinä asemassa, että se hankkeen tavoitteiden mukaisesti pyritään muuttamaan toimintatapoja suomalaisessa korkeakoulukentässä. Mutta jos et sä ole mukana yksittäisessä korkeakoulussa, niin silloin sä oot ulkoinen. Ja sitten taas toisaalta on sisälläpäin niitä. Jokaisessa suomalaisessa korkeakoulussa on aivan varmasti avoimen tieteen edistäjiä sisälläpäin. Ja ne taas kokee sitten, että en mä pysty yksin muuttamaan tätä organisaatiota. Ne sisällä olevat toimijat tarvii sitä ulkoista painetta ja ulkona olevat toimijat tarvii taas sitä insight-tietoa. Ja se on se, mitä tämä verkosto pystyy parhaimmillaan tarjoamaan. Et joskus se on helpompaa, että joku paine tulee ulkoapäin, mutta mihin se pitäisi kohdistua, niin voi olla, että se sisällä oleva henkilö osaa sen parhaiten sanoa. Ja toisinpäin, että sitten kun mietitään, että mitkä olisi niitä edistämiskeinoja, niin niitä voi ehkä joissain hankkeissa ja muissa ja yhdistyksissä viedä eteenpäin, mutta siihen tarvitaan taas niitä sisäisiä agentteja. Ja tämmöisessä verkostossa nämä pystyy kohtaamaan toisensa. Meillä ei ole mitään erityistä formaalia jäsenyyttä tässä avoimen tieteen työryhmässä. Mä sanoin, että yhdistyksessä on noin 300 jäsentä. Meillä on tässä Open Science Facebook-ryhmässä yksistään 583 jäsentä, eli se on niin kuin paljon suurempi kuin yhdistys, ja toisaalta kaikki nämä aktiivit ei ole yhdistyksen jäseniä ja kaikki yhdistyksen aktiivit ei ole Open Science-tyyppejä. Eli tämä oli vain se mun viittaus siihen, että se yhdistyksen jäsenyys on semmoinen statementti, mutta se ei millään tavalla rajaa sitä, etteikö voisi olla toiminnassa mukana. No, sen nyt kaikki tietää, että jos jossain Facebookissa on 500-600 ihmistä, niin eihän ne nyt kaikki ole niitä semmoisia superaktiivisia avoimen tieteen edistäjiä. Ne on osa niistä, iso osa on semmoisia, että symppaa ja seurailee, mutta ei ehkä koskaan juurikaan kommentoi. Sitten on mä nyt sanoisin, että 10 plus ihmistä, 10-20 vähän riippuu, jotka käy esimerkiksi meidän sitten ihan live-tapaamisissa ja kirjoittaa lausuntoja ja miettii jotain koulutuspäiviä ja tämän tyyppistä, eli tekee sitä aktiivista toimintaa. Ja tähän joukkoon tietysti mielellään otetaan uusia, mutta en mä sitä kritisoi, jos haluaa olla se 584 tuolla Facebook-ryhmässä ja lähtee sitä kautta katselemaan, että mitä siellä tapahtuu. Et se on ihan yhtä tavallaan, että kukin tavallaan ja tasollaan. Sitten meillä on muutama se, että minkä takia sitten taas yhdistys eikä pelkästään Facebook-ryhmä, niin joissain yhteyksissä sillä on sitten taas merkitystä, että me voidaan yhdistyksenä nimetä esimerkiksi jäseniä tai meille tulee pyyntöjä siitä, että löytyisikö teiltä jotakuta edustamaan teidän ryhmää tässä ja tässä kuviossa, niin on muutamia tämmöisiä nimettyjä edustajia. Esimerkiksi tässä avoimen tieteen ja tutkimuksen hankkeen strategia- ja asiantuntijaryhmissä ja data-asiain kansalliskomiteassa löytyy meidän edustajat. Ja tämä on sen työryhmän tavoitteet, jotka on kiteytetty näihin kolmeen teesiin, eli tarjotaan se yhteisö ja verkosto, mistä mä äsken puhuin, niin niille, jotka pyrkivät omassa toimessaan tai toimettomuudessaan vapaa-ajalla miten tahansa edistämään avoimen tieteen asiaa Suomessa. Et siellä on tutkijoita sitten on aika paljon varmaan just semmoista porukkaa, joka ei ole aktiivisesti just tutkimustyössä, mutta jotenkin muuten asiaan liittyen ja sitten ehkä jonkun verran ihan vaan tutkimusmaailman ulkopuolelta sellaisia ihmisiä, jotka ajattelee, että tutkimuksen olisi syytä olla avointa. Ja mitä me tehdään, yritetään edistää tietoisuutta ja toimintatapoja ja koulutusta ja ennen kaikkea just niin kuin meidän fokuksena olisi se, että innostettaisiin niitä tutkijoita. Ja ollaan huomattu, että ehkä nuoren polven tutkijoissa on enemmän semmoista alttiutta ottaa näitä toimintatapoja vastaan. Kyllä vanhatkin oppivat uusia jekkuja, mutta jos me mietitään yhdistyksessä siitä, että kehen me panostetaan, niin varmaan sitten nuorempaan polveen osallistutaan yleiseen keskusteluun ja toimintaan. Tässä on yksi esimerkki tämmöisestä osittain ehkä vähän niin kuin järeäkin ase, mutta tuli tyypillinen esimerkki siitä, miten tämä verkosto voi toimia, että Joona postasi vaan tämmöisen, että on tämmöinen ja tämmöinen jakauma tullut uutisoitu maailmalla, että kuinka paljon yliopistot maksaa
maksaa tota näistä ei-avoimista julkaisuista, suljetuista julkaisuista rahaa näille isoille kustantamoille. Ja sitten joku kysyi siitä, että no voisiko, kukas tämän se voisi selvittää Suomessa, että mikä on tilanne. No sitten seuraava henkilö pyysi tätä tietoa Aalto-yliopistolta ja sieltä ei uskallettu ehkä antaa sitä, koska on aika järeät sopimukset sieltä isojen kansainvälisten kustantajien kautta. Ja sitten tästä vuosia kuluu, mutta hallinto-oikeus antoi päätöksen, että tämmöiset tiedot pitää julkistaa. Ja nyt me ollaan just siinä prosessissa muun muassa avoimen tietoa ATT-hankkeen kanssa, että miten me nämä julkistetaan yhdessä. Ja tämä oli semmoinen yhteisöllinen effortti tässä. Facebook-ketjussa on 280 kommenttia tällä hetkellä, kun sitä on seurattu 2 vuoden ajan. Ja se on kansainvälisesti kiinnostava ennakkotapaus. Toinen on sitten ihan tämmöinen perinteinen mielipidevaikuttaminen. Monet on varmaan kuullut, tässä tuli just uutisoinnissa tämä VTT-tiedevimppi-kohu, niin siihen liittyen sitten yhdistyksen työryhmä julkaisi tämmöisen mielipidekirjoituksen, joka meni läpi Hesarissa just tänään. Jos haluatte mennä kattoon, niin varmaan Twitterissä ja muualla pyörii, että ollaan tehty lausunto opetus- ja kulttuuriministerille, jossa on niin kuin ehdotettu sit konkreettisia toimenpiteitä siihen, että miten avoimuudella voitaisiin tähän tiedevimppi-ongelmaan pureutua. Ja sitten on muuta, mä pikkusen hypin tästä eteenpäin, mutta erilaisia kansainvälisiäkin yhteistyökuvioita. Tässä on esimerkiksi tehty tämmöinen Peer Review Oath vala yhdessä työpajassa ja tulossa erilaista yhteistyötä muun muassa Heureka ja Slushi ja Faktabaari ja muiden kanssa. Kaikki ei ole valmista. Tämä etenee vapaaehtoisvoimin. Pohditaan, että miten me voitaisiin kasvaa ja kehittyä verkostona sekä maantieteellisesti että tieteiden alojen yli. Ja konkreettista hyötyä mä kannustan tässä kaikkia verkon kautta seuraavia ja läsnä olevia, että tulkaa mukaan, heittäkää kommenttia. Tämä Facebook-ryhmä on nyt meidän channel of choice, että kaikki ei ole Facebookissa ja ymmärrämme hyvin sen, mutta sinne on kuitenkin keskittynyt nyt meidän keskustelu, että sieltä saa hyviä neuvoja. Mä itse esimerkiksi kyselin, että mistä pitäisi lähteä liikkeelle aineistohallintasuunnitelman teossa. Heti tuli linkit ja vinkit siihen ja kaikenlaisia tapahtumia, rahoittamista, vaikutuksen kanavia ja muita. Ja sitten ennen kaikkea usein saa omalle idealle jotain vastakaikua tai nopeata palautetta, että vähän niin kuin pääsee sieltä omasta kammiostaan yli. Tässä on se meidän Facebook-ryhmän osoite. Sinne kannattaa tulla ja mä näen jonkun minuuttilapun tossa, että puheenvuoron aika alkaa olla täynnä. Onko kysymyksiä? Mä voin katsoa tästä kanssa netin kautta, jos joku kysyy. Voin käydä katsomaan siellä netistäkin nämä hienosti nämä tilitiedot, mutta mistä te saatte niin sitten rahoitukseen, jos ajattelette, että on 4 työntekijää, niin teiltä työstä ei saada tämmöistä jatkuvaa rahoitusta myös, eikä pelkästään eletä hankkeella tai tällaisilla, eikö niin? No itse asiassa eletään hankkeella, että ollaan myöskin THL:n kanssa yhteistyössä muutamassakin hankkeessa, että meillä on 20 rahoitettua projektia ollut, joista ehkä 1/2 on tällä hetkellä meneillään, ja esimerkiksi toiminnanjohtaja saa vain 40% hankkeensa tai rahoituksensa yhdistykseltä ja muut 60% tulee hankkeesta ja toiminnanjohtajan osuutta jyvitetään hankkeisiin. Et se on hyvin, hyvin haastavaa ja vaikeata taloudellisesti olla pelkästään hankerahoitteiden. Mutta toisaalta meillä on sit siinä niinku aika laaja vapaaehtoisosallistuminen mukana, mikä ehkä tuo sit mahdollisuutta toimia. Mutta niin kivaa kuin se olisikin saada se jatkuva kassavirta, niin sitä meillä ei ole. Pitää ehkä tehdä joku startup-tuote, joka tuottaa sitä jatkuvalla syötöllä sitten, ilman että tarvii tehdä mitään.